Onko sulla auto, mistä tarvitsisi päästä eroon? Yksityisen auton myyminen on vaikeaa, myyntivälityspalvelumme kautta se on helppoa. No miten Parrotsin myyntivälitys sitten toimii? 1. Ota yhteys myyntitiimiin. 2. Tuo auto meille paikan päälle. Sitten kun auto on paikan päällä, niin ensimmäiseksi se käy läpi täydellisen sisä- ja ulkopesun ja seuraavaksi meidän ammattivalokuvaaja ottaa autosta korkealaatuiset myyntikuvat. Tän jälkeen auto etenee yksilölliseen myynti-ilmoituksen laadintaan, jossa käydään läpi auto ja sen varusteet. Laaditaan sitten niiden pohjilta myynti-ilmoitus. Seuraavaksi auto onkin sitten myynnissä useilla alustoilla ja meidän verkkosivuilla. 3. Ota rennosti. Me hoidetaan kaikki myyntiin liittyvä aina auton esittelystä sen myyntiin saakka. Meidän asiakkaana voit siis ottaa rennosti ja olla huolehtimatta kaikesta auton myyntiin liittyvästä. Kiitos kaupoista ja onnittelut uudesta autosta. 4. Autosi on myyty. Ostosopimuksen allekirjoitus hoituu sähköisesti ja me hoidetaan auton rekisteröinti sekä vakuutusten katkaiseminen.